Kyllä on kauhea meno. Mennäänkö päästä teidän äippä sisälle? Päästä mut liikkumaan. No niin. Onks teidän äippä siellä ulkona? Päästetään se sisälle. Ainoastaan 1000 mielenosoittajaa on vallannut valtiovarainministeriön. Mielenosoittajia on yllytetty tunkeutumaan myös muihin hallituksiin. Huippusuosittu rap-artisti Cheek teki tänä aamuna kotimaassa musiikkihistoriaa. Cheekin ensikesän radiokonsertin liput varattiin loppuun alle 2 tunnissa. Myynti alkoi aamu 9:00. Lunastamattomia varauksia saattaa rapautua myyntiin myöhemmin. Suomessa ei ole koskaan aiemmin yksittäinen kotimainen artisti esiintynyt. Sä puret mun kenki. Iltasanomat.fi. Huomenna vähän hiilisempää ja tuo päivällä taso tänään vuonna 11. Olisi tosi kiva, kun pääsis liikkumaan. Ketkä siinä tappeli? Ja terveisiä äipältä. Näistä viedään kyllä marraskuun viimeistä viikkoa yhdessä. Keltaisella on nälkä, niin keltainen alas.